Merja Kyllönen, te luennoitte juuri Eduskuntatutkimuksen keskuksen presidentinvaalit-luentosarjasta. Aiheenanne ilmastonmuutos. Tasavallan presidenttinä, mitä te tekisitte torjuaksenne ilmastonmuutosta? No jokainen toimii tietysti oman esimerkkinsä mukaisesti ja presidentti arvojohtajana on minun mielestä velvollinen käynnistämään keskustelun niin kotimaassa kuin laajemmin Eurooppaan ja sitten eteenpäin globaalisti, että millä tavalla jokainen kansalainen, millä tavalla jokainen maa voi edistää itselleen fiksulla tavalla ilmastonmuutossa käytännön toimissa, sitten myös edelleen kehitysyhteistyössä, humanitaarisessa työssä, millä tavalla me pystytään tekemään pohjoismaista yhteistyötä. Mun mielestä se on iso presidentin rooli olla avaajana siinä. Ja mahdollistaa myös sen, että me yhdessä seurataan, että me toinen toistiamme tukien noudatetaan näitä yhteisiä velvoitteita, koska se yhteisen vastuun kanto vaatii myös sen, että me ollaan kaikki siinä mukana, ei vaan osa pidä huolta. Että presidentti voi olla semmoinen kellokallo, joka herättelee sekä omassa kotimaassaan että muualla kansainvälisessä keskustelussa, että toimitaan sen mukaan, mitä on luvattu. Kiitos, Merja Kyllönen. Kiitos.